Tämä vuonna 2020 rakennettu maalämpötalo on tuossa Ruuhikosken golfkenttien ihan vieressä. Aika hulppea sijainti, jossa golfi kuuluu arkeen. Täällä on muuten naapurilla aina nurmi viimeisen päälle. Katon nyt tätä kokoa. Ja tää takapiha tässä on ihan mieletön. Tässä on oikein kivasti tilaa. Tää on erittäin viihtyisä paikka. Ja tilaa täällä on sitten isommallekin perheelle. Täällä on 5 huonetta, 2 kylppäriä, 3 vessaa, 3 vaatehuonetta. Olohuone tässä on ihan mahtava. Tässä on 2 suuntaan ikkunat, tosi hyvin tilaa ja uloskäynti takapihalle, mikä on sitten tuonne ilta-auringon suuntaan. Ja tässä takana sitten virtaa tämä luoma. Aika harvinaista herkkua täällä Seinäjoen suunnilla. Ja olohuoneen yhteydestä sitten kulku tänne pariovien taakse. Tässä on oikein näppärä työhuone, esimerkiksi vierashuone, vanhempien makkari, miksi tätä haluaa sitten kutsua. Monikäyttöinen huone. Keittiö tässä kodissa on aivan mieletön. Täällä on tämmönen ummallinen noblessa keittiö. Täällä on ihan mieletön määrä kaappitilaa. Ja ruokailutila on oikein kivan kokoinen, mihin mahtuu sitten vaikka oikein hulppeen kokoinenkin pöytä. Lisäksi ikkuna tuosta tuo mukavasti valoa tähän tilaan. Asteenpesukone totta kai nostettu oikein miellyttävälle korkeudelle, että on sitten mukava laittaa tiskiä koneeseen ja ottaa niitä sieltä pois. Ja totta kai jokaisesta kodista pitää löytyä aamiaiskaappi, minne saa sitten näppärästi tämmöiset kodinkoneet, leivänpahtimet ja kahvinkeittimet sitten kivasti piiloon. Ja voin sanoa, että on muuten viimeisen päälle toimiva kodinhoitohuone. Oikeasti tosi hyvin kaappitilaa ja tässäkin on nostettu totta kai nämä kodinkoneet ylös, että on sitten näppärä sinne vaihtaa. Lisäksi sitten tuon pyykkikaapit tuossa alapuolella saa suoraan sieltä nostaa sitten koneeseen. Ja täältä löytyy sitten silityslauta, ei tarvitse pitää nojaamassa minnekään seinää vasten. Sekä ylhäällä että alhaalla kylpyhuone, molemmissa 2 suihkuu. Ja sauna tässä on ihan mieletön. Hyvin on tilaa isommallekin sakille. Ja eteisessä on hyvin kaappitilaa ja muutenkin oikeastaan tosi paljon tilaa. Et jos on vaikka useampikin lapsi ja pitää talvivaatteisiin pukea, niin tässä kyllä mahtuu levittää tavarat melko hyvin. Ja sitten yläkerran aulatilaa tai oleskelutilaa. Ja tässä on myös ikkunat 2 suuntaan. Oikein kiva avaratila. Ja on muuten mielettömän hienot näkymät tänne ulos. Ja tästä yläkerran aulatilasta sitten totta kai kulku tänne yläkerran parvekkeelle, joka on sitten ilta-auringon suuntaan suunnattu. Ja näitä vaatehuoneitahan tästä löytyy yläkerran jokaisesta makuuhuoneesta. Eli yläkerrassa on siis 3 makuuhuonetta. Ja yläkerrassa tässä on tämmöinen mahtava käytävä, minne saa kätevästi vaikka taidetta sitten esille. Huone tässä sijoittuu 2 makuuhuonetta tälle seinustalle. Tässä sitten tällainen vaatehuone tai oikeastaan varastotila. Ja täältä perältä sitten kulku tänne yläkerran kylpyhuoneeseen. Tähän mahtuu ainakin YKK, ehkä jopa 4 autoa, vähän riippuu, että minkä kokoisia ne on. Lisäksi on tietenkin sitten tässä tämä autotalli erikseen, minne menee 2 autoa. Ja tässä on aika hyvin tilaa, minne sitten saa mahtumaan vaikka vähän isompaakin menopeliä, jos vaikka yritystoiminta semmoista vaatii esimerkiksi. Eikö tuohon nyt 1 traktorikin mene. Ja tää takapiha tässä on ihan mieletön. Tässä on oikein kivasti tilaa, tää on erittäin viihtyisä paikka. Tässä menee ihan tässä takana tällainen kiva luoma, mikä kiertää kivasti tätä tontin rajaa. Ja katso nyt, miten mukava paikka tähän olisi laittaa vaikka jonkinlainen grillikota. Ota yhteyttä Neuvos LKV ja varaa oma esittelysi.